7-6 ravataan tällä viikolla täällä Vermossa. Ja Janne Korven ja Tinke Mahlamäen kanssa taas psyykätään vähän lähtöjä. Tervetuloa. Kiitos. Ensin sananen tuosta keskiviikosta. Janne, sun vihjeet oli aika hyvin kohdallaan. Ei puhuta mun vihjeestä mitään. No välillä osuu. Harmi, ettei se yllättäen Suomen hevonen. Ihan voittanut, mutta ei se paljasta jäänyt kiinni. Se oli jäätävä. Mistä voit tietää tuommoisen paikallisravin menestäjän, että lähes sitten täälläkin voittaa? No niin. Tuli tutkittua kyllä ne kaikki videokirjastossa, niin kyllä sieltä vaan aina löytyy niitä helmiä. Sitten kun taulu on vähän sekaisin, niin ja sitäkään ei näkynyt esimerkiksi ohjelmassa sitä välistä alettiin, niin silloin ne on yleensä aika pelaamatta. Ja, prosentit oli tosi pienet. Pekalla oli hyvä ilta ja tietysti ennen kaikkea Express Duo, sehän on tulossa takaisin. Kyllä, se oli hyvän näköinen ja oli niin kuin ennen starttia jo tallilla oli kovat odotukset lämmityksen jälkeen, että näytti niin hyvällä ja Pekan mukaan olikin hyvän tuntuna ja sitten osoitti tämän startissa oikeaksi. Ja oli Erkki Pekallakin hieno hevonen ja sen edessä jopa Pekka joutui muuttamaan taktiikkaansa. Kyllä, sanoi, että ei voinut vastaa, että mieli teki, mutta että se niin sitten sanoi, että Pekkakin sanoi, että olipa juoksijan näköinen, että oli pakko päästä, että kyllä menee, että alkaako Pekka tulla vanhaksi? Hyvä näin. Eihän se nyt ennen vanha tuolla keskellä lähde taktiikkaa muuten. Niin kyllä se joskus, mutta sitten se näki, että ylivoimaa vastaan turha taistella. Että se oli kyllä ihan jäätävä se EP-hevonen. No turhaan täälläkin viisasteltiin, että 3-vuotislähtöön pitäisi ottaa useampia hevosia, mutta kyllä se oli turhaa. Oli se näin jälkikäteen. Kyllä. Sitten on, mutta oli hyvä kyllä. Tänään teidän tallista, tai huomenna teidän tallista Twix vuosiin. Lupaileeko nämä keskiviikon hyvät esitykset hyvää sillekin? Uskon, että nyt on talli tulos kuntoon, että on ollut hyvät treenipaikat ja nyt nämä alkaa kyllä näkyä otteessa. Ja Pekalta just ennen kuin tuli tänne, niin kysyin siitä ja sanoin, että on hyvän tuntunen, mutta eihän se tuolta helppoa. Yrittää pitää Antin selä ja sitten sieltä jos saisi tilaa, niin voisi tuskin voittaa Anttia, mutta ainakin kakkoseksi voisi olla ihan hyvätkin saumat. Ja viimeksi se oli jo hyvä, että Moilainen sanoi kyllä, että oli tosi hyvä tuntunut, että jäi kyllä ihan kaikki tallelle pussiin. Totta, siltä se näytti kyllä viimeksi. Joo, sanoi, että hävisi, kun päästi antikeulaan. Että olisi kyllä pystynyt, jossain siitä oli puhettakin, mutta olisi kyllä pystynyt pitää ja hän luulee, että siihen pala voittaa. Joo, kyllä, kyllä. Joo, mä Hannu Pekan kanssa puhuin myös eilen illalla ja hän kanssa kehui teidän treenipaikkoja nyt sitten. Ja varmaan tuo lumi on tuonut hyvää sitten sinne. Kyllä se heti näkyy. Urheilulliset kohokohdat tosiaan kierroksella, Espoon palkinto ja sitten Kostello ja totta kai siinä kovat haastajatkin mukana. Mutta Espoon palkinnossa Bosses Lili on tosi suuri suosikki siihen nähden, että Twix vuosi ei sinne taakse pussiin eikä Ranch Kellykään hirveän kauas siitä rinnalta jäänyt. Onko nämä prosentit kohdallaan? No, kyllä mä luulen, että 56 taisi olla. Kyllä mä luulen, että ne vois vähän tulla jalas, että kyllä se sillä on aika todennäköinen, että tuosta se ottaa keula ja nyt niin kuin kuka tuossa transkeli tulee jossain vaiheessa rinnalle, missä vaiheessa pääsee. Kuitenkin mä luulen, että se ei joudu nyt viimeksi joutua ajaa alusta ihan täyttä sen 200-300 metriä. Nyt se varmaan saa paljon helpommin pidettyä se keula, eikä joudu ajaa niin lujaa sitä alkuun. Niin kyllä mä uskon kyllä, että Bosses Lili voittaa. Pink. Joo, kyllä varmaan. Varmaan hyvin lähellä on voittoa. Jotenkin Twix-vuosi on lähellä sydäntä. Love you, Tamma, hieno Tamma kaiken puolin, niin. Kyllä sekin on kova, mutta Kallela Elisa tai Ilaisa, miten nyt halutaan sanoa. Mielenkiintoinen aloitus nyt sitten avoimessa. Joo, Niemisen Markulla 2 kauden avaajaa nyt mukana ja molemmilla prosentteja sen verran, että niitä pientä yllätystä voidaan jo odotella, mutta mitä, onko nämä liian kovia lähteä heti tauolta? Mä luulen, että voi olla ainakin Kallela Elaisa, että olisi mulle yllätys, jos pystyy voittaa. Tuosta vielä, miten juoksun kulku menee, mä uskon, että Pekka pystyy pitämään Antin selän, mihin se Kallela Elaisa tosta joutuu. Että siinä voi olla aluksi ainakin kuolemanpaikka tarjolla. Luultavasti Torvisen Hannu tulee Ranskellillä sen jälkeen. Vaikea kuvitella, että heti voittaisi tämmöistä lähteä. Mutta Tinke, sä haiskahdit vähän toiveikkaammalta. Joo, siis hyvä ikäluokkahevonen tai loistava ikäluokkahevonen, niin en ihan mahdottomana pidä, vaikka pärjäisi hetikin, mutta totta, että haastajat on kyllä tosi kovat. Kansainvälistä väriä näihin raveihin tuo Petri Salmelan 2 hevosta. Dragon Damour Sisu ja Dion Sisu, mutta molemmilla rataa 11. Lasketaanko me niille mitään mahdollisuuksia? Aina on mahdollisuuksia, kun lähdös mukana, mutta
en usko ainakaan Dionysisoa, että tuolta tulisi. Ja kyllä se Dragon Amursisu, mikä se oliko sen niminen, on nähnyt kyllä sen noin Ruotsin lähdöt ja vaikea kuvitella, että voittaisi. Siinä on aika hyvät hevoset. Et ne kyllä moni niistä sen lähdön hevosista suomalaiset pärjäisi Ruotsissa niissä sarjoissa. Et siinä on kyllä kovat hevoset. Mä en jaksa uskoa, että tulisi sieltä. Joo, Dragon Amursisu on vähän tasainen. Varmaan hyvän rahasian ottaa, mutta voitto olisi yllätys. Ja no, Dionysisu paikka kyllä vie isommat toiveet, että se on totta. Että hyvältä paikalta olisi ollut sellainen yllätysvalmis hevonen ja hevoset saapuivat nyt ainakin tänne Vermoon jo, että paikalla ovat. Ei tarvitse pelätä kenenkään takarivin tautia. Ei. Jotain muuta on sitten vielä, jos nämä hevoset ei starttaa, kun kerran paikan päällä jo näin perjantai-aamusella ovat. Mutta miten ihmeessä te saitte sitten Costellon tulemaan tänne Vermoon, kun viime lauantaina olisi ollut 12 000 nokilla Joensuun finaalissa ja nyt tuli tänne juoksemaan 7 tonnista. Hieno homma tietysti, mutta miten se onnistuu? No kyllä tietysti ravihevosen ilmoittaminen on vapaaehtoista. Että Ville Herttua ilmoitti hevosen tänne ja tietysti me oltiin siitä tyytyväisiä. Ehkä Joensuusta oli vähän kaukana ja onko sitten joku jatko niin, että tässä pari viikon välein ajellaan, en tiedä. Mutta tosi mahtava juttu, että Costello on täällä. Helpottaa meidän pelaajienkin tehtävää, vai kuinka? Joo, ei sitä kyllä ole mitään järkeä lähteä varmistelemaan. On se niin ylivoimainen ollut ja se on vaan joka kerta niin älyttömän hyvä. Ja mun mielestä nämä muut sitten taas ei ole ihan siinä topissa. Esimerkiksi Polara vaikka voitti viimeksi, niin kyllä silloin vielä matkaa siihen huippukuntoon, niin Costello varmaksi. Matkaa siihen viime vuoden Elite Campen niin. Kuntoon. Kyllä. Silloin se oli keväällä hurja. Systeemeissä on aina hyvä olla vähintään 2. Mieluusti 3:kin varmaan, kun 7-6 tehdään. Jos Costellolle ja mahdollisesti Bosses Lilille jotain apuvarmaa haluaa hakea, niin löytyisikö teiltä hyviä ehdotuksia? No mulla olisi eka lähtö. Mä juoksukulku ei ole ihan helppo arvioida, miten se menee, mutta jotenkin mä luulen, että sitten Shadow of Brisbane on kuitenkin se lopullinen keulahevonen. Viimeksi tosi hiljainen matkavauhti. Ja tuli kuitenkin hyvin loppuun. Meillä oli, että Olli ajaisi sen lähden erillään ja jälkeenpäin, että se ajaisi lujempaa. Jotenkin aika kivat prosentit pääsee pelaamaan sitä. Et se voisi olla yksi mahdollinen. Ja sitten, jos haluaa pikku yllättäen lyödä varmaksi, niin 3. kohteen New Life Wheels ja Kari Rosimo. Mua miellyttää silmään tämä hevonen. Niin kuin todella juoksijaoloinen. Nyt siellä on pari starttia tauolta, viimeksi kuoleman paikalta kamppaili hyvin Joensuussa. Mä uskon, että se parantaa ja se maistuu kyllä mulle. Se on niinku semmoinen ehkä paras pelikohde näin etukäteen. Maistuu kyllä mullekin, ollaan nyt ihan samoilla linjoilla ja viime kertaisista kokemuksista päätellen kannattaakin olla sun kanssa samoilla linjoilla eikä ruveta sooloilemaan mitään omia. Onko Tinkillä jotain täydennettävää? No Lord Iver on tietysti yksi semmoinen, mitä voisi myös harkita sitten apuvarmaksi, mutta toisaalta mielellään ottaa siihen kaverin sitten pikku skrellin mukaan, että se lähtee ehkä sitten 2 hevosella. Mitäs niitä skrellejä sitten olisi tarjolla, jos haluaisi johonkin lähteä löytää semmoisen hyvän potinnostajan, niin olisiko Janne lähettää sellainen? No joo, mulla on eka lähtöä, mä nostaisin Satopec Hossi, ei ole pelattu paljon, se on nousukunnos, viimeksi 0.96, oliko se viimeinen 400, tuli tosi hyvin maaliin. Teivainen on nyt rattailla niin, vielä. Teivainen on rattailla. Kanssa sama ajatus. Kyllä. Sitten oli noin. Kattele sä ja Tinke kertoo. Joo, Tinke voi kertoa. Joo, eli siellä Lord Iverin lähtöön, niin 10 Cincinnati voisi olla sellainen, joka se oli mun kanssa. Just, joka voisi vähitellen nyt saada sellaisen juoksun kulun, että se kiri kantaa sitten ihan kärkeen asti. Että lopetukset on ollut tosi hyviä, eli kunto on hyvä ja kyllä nyt voisi olla semmoinen paikka. Täysin samaa mieltä. Tässä voi tulla Pastor Flash ja Lord Ivar ottaa vähän yhteen, niin tässä voisi Cincinnati tulla lopussa. Näytti ihan jättihyvältä viimeksi ja ihan ajamattomaksi kyllä. 300. Ja 1% taisi olla pelistys, että oli kyllä käsittämättömästi mukaan, mutta sehän tarvii tarkka juoksu. Totta kai. Mutta on ihan olemattomat prosentit. Sitten on BVT Bayern, jospa se tulisi. Se ainakin näytti ulospäin jo viimeksi vähän paremmalta. Itselle ainakin pettymys Koivuselta ja niin on niillekin ollut. Tiedetään kuitenkin hyväksi hevoseksi. Nyt ei ole mikään erikoisen näköinen lähtö paperilla ainakaan.
että sitä, ei se nyt mikään hirveä yllätys, mutta mitä ne oli 12%, niin ei ole ainakaan liikaa pelattu. Ja viimeisenä sitten meidän Twix voisi 6%. Noniin. On kyllä, pääsee aika kivoilla prosenteilla pelaa, vaikka mä nyt Bosses Lili voisi varmanakin pelata, mutta varsinkin jos sitä haluaa varmistaa, niin Twix voisi ehdottomasti. Tämmöisillä pelillisillä ajatuksilla kohti tämän viikon 7-6 kierrosta ja Ravinetin vihjeet tulee sitten osoitteeseen ravinetti.fi lauantai aamusella ja ratamestari Juha Keskimaanon kommentit radasta löytyy jo nyt YouTubesta. Sieltä voi käydä nekin kuuntelemassa. Mutta muutakin jännää huomenna on tarjolla kuin ravit. Tinkee, täällä on mahdollista päästä ravihevosen rattaille ihan itsekin. Kerro siitä. Joo, kyllä. Eli Vermon ravikoulu järjestää nyt huomenna sitten mahdollisuuden kaikille päästä ravihevosen kyytiin. Ja tällaisia tandem-ajeluita on sitten lähtöjen välissä, eli lämmitysajoilla. No Vermon sivuilla löytyy ohjeet, miten sinne voi ilmoittautua ennakkoon. Tai sitten paikan päällä voi myös sitten ilmoittautua. Ja se on aika vauhdikasta menoa ihan varmasti luvassa. Ja sitten kun ravit loppuu, niin ei lähetetäkään väkeä kotiin, vaan päinvastoin. Täällähän alkaa uudet hulinat sitten siellä kuuden maissa, kun päivä on pulkassa. Kerro siitä. Kyllä, joo. Eli jälkipelit on nyt sitten tuon Lahden 11 jälkeen. Ja Jake Littmanen juontaa sitä tilaisuutta. Se on Ravillassa. Ja siellä käydään tätä lauantai-päivän tapahtumia läpi. Siellä on ohjastajahaastattelu luvassa. Samoin sitten seurataan isolta screeniltä Ruotsin Eskilstunan raveja ja eikö se niin, että siellä kierros huipentuu rikokonevoittoon sitten, että saadaan sitä hurrata. Tämä nykyinen lauantai-päivän aikatauluhan sopii mitä mainioimmin tällaiseen jälkipelaamiseen, kun ravit loppuu oikeastaan siihen aikaan, kun alkaa olla paras menojalka vipattamassa ja sitten samaan aikaan rupeaa Ruotsista tuleen Ruotsin viikon parasta raviurheilua ruudulta. Miltä Janne tämä konsepti susta kuulostaa? Erittäin hyvältä. Se on kyllä kiva, pystyy katsoa melkein se koko Ruotsin 7-5-kierroksen vielä Suomen jälkeen. Aikataulu sopii hyvin. On, ja se on totta, että mitä meilläkin nyt syksyllä oli näitä 7-6-kierroksia omia, niin kyllä se päivä vähän loppuu kesken siihen, kun se tömähtää, kun viimeinen 7-6-kohde tulee maaliin, niin ruotsalaiset ajaa vielä yhden lähdön, ne ei ole ehkä käynyt kysymässä meiltä, kannattaako sitä tehdä, mutta joka tapauksessa väki varmaan viihtyy vielä sitten ravien jälkeen vähän tuolla Ravillassa. Joo, ja aika moni kuitenkin tulee nykyään paikalle siinä vähän myöhemmin, valuu vähän paikalle siinä, niin sitten jos tuletkin siihen, tähtäilet siihen kolmen pintaan, kun 7-6 alkamassa, niin se tosiaan on sitten aika lyhyt se päivä, että sitä kannattaa kyllä jäädä katsomaan, mitä kivaa täällä on sitten tarjolla. Tämmöisillä mietteillä tällä kertaa ei muuta kuin oikein hyvää viikonloppua ja huomenna ravataan. Samoin. Kiitos.